Sinikka-analyysi. Kyllä isä osaa, mutta mikä on perusrima? Tervetuloa Sinikka-analyysin pariin. Täällä me sukelletaan popkulttuurin, median ja kulttuuristen mallien alle. Me ei katsota vain viihdettä. Me katsotaan sitä, mitä meille opetetaan huomaamatta. Me katsotaan dynamiikkoja, jotka normalisoidaan niin kauan, että niistä tulee näkymättömiä. Tämä analyysi tarkastelee ensisijaisesti heterosuhteiden historiallista mallia, koska se on ollut kulttuurisesti dominoiva rakenne. Mutta kyse ei ole sukupuolesta, kyse on dynamiikasta, siitä, miten kaksi ihmistä asettuu suhteessa toisiinsa ja mitä me opimme siitä jo lapsina. Kyllä isä osaa elokuvan eräässä kohtauksessa vaimo sanoo ansaitsevansa mitallin siitä, ettei ole vielä tappanut miestään. Se on vitsi, mutta se ei ole kevyt vitsi. Se kertoo dynamiikasta, jossa selviytymisestä on tullut huumoria. Ja jos selviytyminen on vitsi, meidän täytyy kysyä, miksi suhde ylipäätään tuntuu selviytymiseltä? Kun katsomme sarjoja kuten Simpsonit ja Pulmuset, näemme toistuvan mallin. Isä käy töissä, isä maksaa laskut, isä tuo resurssin. Äiti pitää arjen kasassa. Äiti säätelee tunnelmaa. Äiti toimii emotionaalisena säiliönä. Ja naururaita kertoo meille, että tämä on normaalia. Mutta lapsi ei katso vain vitsejä. Lapsi katsoo mallia. Ja malli alkaa jo ennen televisiota. Tytöille annetaan nuket, leikkikeittiöt, vauvanvaunut. Leikit, joissa hoivataan, järjestetään, ollaan suhteessa. Pojille annetaan paloautoja, supersankareita, rakennussarjoja. Leikit, joissa suoritetaan, voitetaan, pelastetaan. Tämä ei tarkoita, että jokainen perhe toimii näin, mutta tämä on ollut normatiivinen malli. Kun tämä yhdistyy sitcom-rakenteeseen, dynamiikka vahvistuu. Tyttö oppii kannattelu on rakkautta, poika oppii resurssi riittää. Mutta resurssi ei ole sama asia kuin turva. Historiallisesti naisen pääsy turvaan, asuntoon ja omaisuuteen kulki miehen kautta. Se loi vaihdannan. Mies toi resurssit, nainen toi hoivan ja sisäänpääsyn itseensä. Moni nainen jäi suhteeseen, ei siksi, että se olisi ollut turvallinen, vaan siksi, että vaihtoehtoa ei ollut. Riippuvuus sitoi. Kun riippuvuus poistuu, rima muuttuu. Nainen voi tehdä omaa rahaa. Nainen voi omistaa. Nainen voi valita. Silloin kysymys ei ole enää siitä, osaako isä, vaan siitä, mitä hän tuo pöytään. Taloudellinen vastuu on tärkeää. Raha helpottaa elämää. Rahastressi hajottaa suhteita. Mutta raha ei yksin rakenna turvaa. Pulmusissa Al-Bandi maksaa laskut. Hän tuo resurssin. Mutta on kohtaus, jossa hän tuijottaa hammaslääkärin rintoja, vaikka hänen vaimonsa on olemassa. Yleisöä ohjataan nauramaan. Se normalisoi levottomuuden. Ihminen voi lipsua. Hän voi hakea huomiota muualta. Hän voi olla sisäisesti levoton. Ja silti hän ei lähde. Miksi? Koska hän hyötyy suhteesta. Hän hyötyy siitä ilmapiiristä, jonka toinen luo. Hän hyötyy emotionaalisesta tuesta. Hän hyötyy kodin lämmöstä. Hän hyötyy siitä, että joku kantaa näkymätöntä vastuuta. Ja tämä ei ole vain miesten dynamiikka. On myös naisia, jotka jäävät suhteeseen taloudellisen turvan vuoksi. On ihmisiä, jotka jäävät, koska pelkäävät menettävänsä elämän tason. On ihmisiä, jotka jäävät, koska ajattelevat, parempaa ei ole. Silloin suhde ei perustu valintaan. Se perustuu niukkuuteen. Mutta suhde, joka syntyy niukkuudesta, rakentuu selviytymisen varaan. Suhde, joka syntyy valinnasta, rakentuu kasvun varaan. Kun nainen tuo pöytään emotionaalisen lämmön, feminiinisyyden, kauneuden, inspiraation,
sensuaalisen energian, psykologisen läsnäolon, hoivan, pehmeyden, ymmärryksen, rohkaisun ja vetovoiman. Hän tuo arvoa, jota ei voi mitata rahassa. Usein hän tuo tämän automaattisesti, ilman että siitä sovitaan, ilman että sitä edes huomataan. Ja mies, maksoi hän kaiken tai ei, hyötyy tästä energiasta. Mutta jos vastapainoksi ei tule vakautta, turvaa ja vastuunkantoa, tasapaino katoaa. Glow up ei ole sattumaa. Kun jatkuva hermostollinen kuorma poistuu, keho palautuu, libido palautuu, katse kirkastuu, energia vapautuu. Se ei ole kostoa. Se on vapautunut hermosto. Epätasapaino ei aina näy räikeänä. Se voi olla hienovaraista. Toinen antaa hieman enemmän, toinen ottaa hieman enemmän, toinen joustaa, toinen tottuu siihen, että joku muu joustaa. Ja hermosto tunnistaa tutun. Jos lapsuudessa rakkaus oli epävakaata, epävakaus voi aikuisena tuntua intensiiviseltä yhteydeltä. Me tarvitsemme toisiamme ymmärtääksemme itseämme, mutta dynamiikka ei muutu ennen kuin se tunnistetaan. Turvallisessa parisuhteessa saa puhua tunteistaan ilman, että niitä vähätellään, ilman, että niitä käännetään vastaan, ilman, että niitä kaasuvalotetaan. Turva ei tarkoita, että toinen on vastuussa sinun tunteistasi, mutta se tarkoittaa, että niitä ei käytetä sinua vastaan. Naisen hermosto vaikuttaa suoraan hänen vetovoimaansa. Seksuaalisuus ei ole vain fyysinen toiminto. Se on hermostollinen avautuminen. Voimme harrastaa seksiä ilman turvaa, mutta energinen avoimuus syntyy vasta silloin, kun hermosto kokee turvallisuutta. Ja jotta ymmärrämme, miltä vakaus näyttää, tarvitsemme vastapainon. Ajatellaan Aragornia. Hänen ympärillään on sota ja kaos. Hän ei performoi maskuliinisuuttaan. Hän ei hae huomiota. Hän ei elä puutteesta. Hän ei mikropetä. Hänen läsnäolonsa rauhoittaa, maadoittaa. Se on vakaa energia. Parisuhde ei ole vain lepoa. Se on kahden energian harmoninen tanssi, yhteinen kasvu. Se on suurempi kokonaisuus, joka syntyy kahdesta eheästä yksilöstä. Parisuhde on perheen perusyksikkö. Perhe on yhteiskunnan perusyksikkö. Jos perhedynamiikka perustuu siihen, että toinen välttelee vastuuta ja toinen kannattelee, koko systeemi rakentuu epätasapainon päälle. Se näkyy lapsissa, se näkyy hermostossa, se näkyy seuraavassa sukupolvessa. Jos juuret ovat kuormittuneet, puu horjuu. Jos juuret ovat terveet, puu kasvaa vakaaksi. Siksi tämä ei ole vain keskustelu siitä, kuka maksaa laskut. Tämä on keskustelu siitä, millaiset puujuuret me rakennamme. Koska kun juuret voivat hyvin, koko puu voi hyvin. Kiitos, että kuuntelit Sinikka-analyysin. Sukellamme uudelleen ensi sunnuntaina kello 4.44 iltapäivästä Lontoon aikaa. Nähdään silloin.